Moi kaikille! Tästä lähtee sitten taas tämän viikonlopun video käyntiin. Tuossa kuvaan lauantai-aamuna kävin heittämässä miehen tonne läheisimpään kaupunkiin, josta hän lähti sitten juhlistamaan kaverinsa 50-vuotiaita. Niin mä sitten ton alkupätkän kyyditsin, että sujuu matka helpommin. Ja mitäs sitten meidän viikonloppuun kuului? No lapsella oli kaveri yökylässä. Kaveri oli 2 yötä meillä. Ja mä tossa käväsin sitten vielä kaupassa siellä sen kyytireissun jälkeen. Ja sitten pohdin siinä tietysti, että mitähän nämä tytöt tykkäisi yökyläilyssä syödä. Ja siihen liittyviä videoita tässä sitten onkin jonkun verran. Tuossa on ruusut. Otin tuosta K-kaupasta taas viikonloppukukat, kun alkoi ne vanhat olla jo ne neilikat ja harsokukat sen verran jo kärsineitä, että nyt pistettiin sitten kukkahommat uusiksi. Ja sitten tosiaan ruokajuttuja, niin me päätettiin, että tehdään pitsoja. Sehän on aina toimiva. Se oli silloin sitten lauantain lounaana meillä. Ja tytöt sai sitten itse täyttää pizzansa niillä täytteillä, mitä tuossa nyt oli. Siinä oli kinkkua ja meetwurstia, juustoa, herkkusientä, tomaattia. Ja sitten mä tein myös itselleni siitä yhden pizzan. Ja oikeastaan siitä tuli sitten mulle 2, mutta se toinen jäi sitten myöhempään, että mä en jaksanut kuin ton yhden syödä. Muuten samanlainen kuin lapsillakin, mutta mä laitoin omaani sitten valkosipulia aika reilusti. Että sen erotti sitten siitä, ja muutenkin mulla oli vähän enempi täytteitä, tolleen niin kuin vähän ruokaisammat pizzat tuli noista. Mutta nämä oli ihan kätevä juttu syödä siinä sitten lounaana. Vähän pyörähdin pihallakin. Nyt alkaa huomata, että kun on ollut kylmiä öitä, niin alkaa noita syysvärejä tulla. Tuossa on angervoissa jo ihan selkeä tommonen kaunis punainen väri. Sitten mä katsoin, että tuossa mun ruuhkaisessa perennäpenkissä, missä tapahtuu paljon, niin sieltä tulee taas tommonen joku loppukesän syksyn kukkia. Niin se on onneksi sieltä saanut itselleen tilaa ja alkanut kukkia, niin ihana, että se on siellä vielä ehtii kukkia sitten ennen kuin tulee tosi kylmää. Mä mietin, että mä olisin laittanut niitä jotain syyskukkia jo, jotain kallunoita tai sellaisia nyt, kun olin liikkeellä. Mutta sitten mä ajattelin, että toi on nyt vielä niin tuossa kohtalaisen nätti toi ovenpielessä että eipä sitä laitettukaan. Sitten lisää kukkaloistoa. Oltiin juhlistamassa minun mummon synttäreitä. Niin tässä on sitten hänen saamia kukkia. Ja sitten totta kai juhlapöytä laitettiin koreaksi. Siinä oli mun kummitäti tehnyt suuren työn. Siinä oli ihanat perinteiset voileivät ja sitten oli kakkua tietysti ja kaikkea hyvää, mitä siinä oli. Niin. Sitten tämmöinen omena, LED-omena. Tämä on hauska. Meillä on koko suku näihin nyt sitten hullaantunut, kun mun isä keksi, että olisi mummolle hyvä lahja, tommoinen LED-omena. Ja heillä on itselläkin sellainen. Ja sitten meillä tyttö innostui kanssa, että tommoinen pieni kirkas olisi ihana. Ja onneksi sitten, kun isä oli ostanut ton lahjaomenan ja sitten hän oli ostanut heille kotiinkin tollasen. Ja siis hän oli ostanut tommosen kirkkaan, jonka hän oli ajatellut, että se olisi niin kuin punainen. Hän ei ollut huomannut kaupassa, että se onkin tommoinen kirkas. Ja sitten mä kuulin sen, että mä sanoin, että niin, että kun meillä tuo tyttö haluaisi sen kirkkaan, ja mä en nyt millään viittisi lähteä Tokmannille hänen kanssaan, että liikenisikö se hänelle, niin jos te ette siitä niin kauheasti välitä, kun se oli kerran väärän värinenkin ja näin, niin no sitten sovittiin, että hän saa sitten ton. Se on nyt tossa vaan sen takia, kun mä halusin nätin taustan siihen ja kuvata sitä, mutta sekin on kyllä nätti esine. Mietin tossa, että no hommaanko itselleni sitten tommosen ison punaisen. Sehän olisi tosi hieno. Mutta sitä ennen sitten otetaan vielä tämän päivän tämä iltaruoka, eli kattilalasagne. Mä oon tehnyt siitä videon joskus ennenkin, mutta siinä nyt näkyy, mitä siihen tarvii. Jauhelihaa, tuommoista tomaattirikotta kastiketta, tiimiamia, vähän punaviinietikkaa ja pastaa ja juustoraastetta. Niin se on aika simppeli ruoka.
tossa kävi vaan silleen, että kun olin alkamassa jauhelihaa paistamaan, niin se jauheliha menikin uusiksi. Siinä oli, kun mä laitoin sen pannulle, just ton jauhelihan, niin siinä olikin semmoista tummaa semmoista kohtaa, että se oli alkanut pilaantumaan. Niin se menikin sitten biojätteeseen ja oli onneksi toinen jauheliha jääkaapissa. Se olisi ollut aika tylsä alkaa sitten miettiä jotain muuta, kun on kaikki tuohon jo nostellut valmiiksi ja ajatellut, että sitä tekee. No toi oli sitten ihan naudan jauheliha toi ja se oli ihan kunnossa, mutta täytyy tuosta reklamoida tuosta asiasta, että siinä oli päiväystä vielä jäljellä ja se oli ruvennut tummumaan, niin sehän on sitten selkeä merkki, että sitä ei todellakaan pidä käyttää. Joo, siinä on sitten se rikotta juustokastike menee sen kypsän jauhelihan sekaan. Sinne hämmennellään se. Sitten menee tiimiamia, tuommoinen vajaa teelusikallinen ja sitten 2 tuommoista ruokalusikallista punaviinietikkaa. Se on ihan makuasia, että paljon sitä laittaa, mutta tosi ehkä ollut ihan se ensimmäinen ruokalusikallinen täys, niin sitten mä laitoin vielä vähän lisää. Sitten vaan kypsät pastat ja toi kastikehommeli sekaisin ja sitten vielä toi juustoraaste sinne sekaan. Joku, mitähän tuossa nyt olisi, desikö siinä olisi vähän vaja. Niin noin sekoitellaan ja se on niin kuin siinä. Se on aika kiva ruokalaji. Sitten tuolta näyttää valmiina. Pistin siihen vähän avokadoa vielä päälle, niin se raikastaa sitä kivasti. Ja semmoinen ruokailu. Toi lämmityskausi on alkanut siitä vilahdus tuossa. Nyt on illat jo ja yöt sen verran viileitä, että takkaa poltetaan sitten muun lämmityksen tukena täällä meillä. Noin, ja palataan sitten vielä vähän siihen LED-omena-asiaan. Eli tuossa mä tosiaan totesin, että mä voisin sen ison punaisen haluta itselleni. Mä myös haluaisin ehkä sellaisen ison, siis kirkkaan, sellaisen LED-omenan, kun sekin on aika makeen näköinen. Mutta se punainen on ehkä vähän semmoinen tunnelmallisempi malli. Että siinä on se on vähän semmoinen niinku oranssiin vivahtava sit, kun on niinku hämärämpää ja ne ledit on siinä päällä. Et sekin on hieno, mutta sitten kun mä katsoin lapsen sitä kirkasta pikkuomenaa, niin se kirkaskin on hieno. Ja nyt mä sain sitten tietoa, että mitä omenia tuolla meidän ihan lähimmässä Tokmannissa on jäljellä. Ja mä en oikein tiedä, kun se tarjous on sillä, että se ei olisi mukaan enää huomenna voimassa. Niin, ja huomenna varmaankaan en kyllä ehdi. Et sitten torstaina, kun lapsella on tanssi, niin mennään toiseen suuntaan. Siellä on toinen Tokmanni. Ja se on siinä samassa talossa vielä kuin se tanssi. Et siinä tietysti voisi käydä katsomassa, että onko siellä jotain. Ja tuossa mun sukulainen tuolla mummon synttäreillä, niin hänkin innostui tuosta LED-omenasta ja kävi sitten ostamassa kotimatkalla sitten jo niin kuin siitä meidän lähitokmannilta jotain. Ja sitten he asuu niin kuin kauempana toisessa suunnassa, niin sitten he kävi vielä heidän omalla Tokmannilla sielläkin. Ja sieltä sai sitten täydennettyä vielä vihreitä niitä omenia, kun niitähän on siis niin kuin punainen, vihreä ja toi kirkas. Ja niitä on 3 kokoa. Se 15 senttinen on se isoin. Sitten on 10 senttinen ja onko se 7 senttinen, se pieni. Sitten he löysin niitä, mitä he halusi. Ja sitten sain sitten tietoja, mitä tuossa meidän lähellä on. Mutta katsotaan. Kyllähän sitä tavaraa niin kuin kotiin mahtuu ja tuollaiset kivat esineet. Ja toi vähän sellainen villitysjuttu vielä, että tubettajakollegani Käpylän elämää muun muassa osti muistaakseni kanssa tuollaisen omenan ja olisiko Ikeakin noita myynyt joskus. Mulla on sellainen muistikuva, että siellä oli joku ihmeen ryntäysjuttu ja loppuvat kesken ja ihmiset juoksi siellä. Mutta oliko niissä Ikean omenissa sitten valoja? Vitsi, kun mä en muista enää. Mutta joo, mä nyt tohon villitykseen menin sitten kanssa. Se oli nimittäin livenä aika paljon jotenkin hienompi, mitä mainoskuvassa se on se tuote. Että varsinkin just se punainen on aika semmoinen tunnelmallinen. Ja siinä on siis ajastinkin. Eli siellä on puulaatikko, älkää ihmetelkö sitä, se kuuluu tähän kauteen nyt, että toi rumilus tossa aina. Silloin tällöin meidän olkkaria sulostuttaa, älkää siitä välittäkö. Niin siinä on siis ajastin, että sen saa, onko se sitten 6 tuntia päällä, kun sen laittaa päälle ja se sammuu itsestään. Se on ihan hauska sekin. Tuossa uusimmassa Tokmannin lehdessä niitä ei sitten enää ollut, kun mä katsoin sitä just niin kuin ensi viikon tarjouksia. Siinä oli tosin sitten taas semmoinen LED-kynttilä, missä on lepattava liekki, ja kun semmoinenkin multa puuttuu, niin sellaisen mä ehkä tarvitsisin.
Mutta katsotaan, jos ensi viikolla on silleen vähän niin kuin kiireisempää. Mähän oon pitkälti etätöissä koko ajan, mutta ensi viikolla on pari päivää semmoista, että mä käyn ihan toimistolla. Niin sitten mä mietin, että miten aikataulut antaa myöten. Kyllähän siinä niin kuin matkalle Tokmanneja mahtuu. Tai no ei liioitella, siihen mahtuu matkalle oikeastaan just se yksi se meidän lähin. Mutta sitten taas joo, silloin torstaina on se tanssi, että silloinkin täytyy nyt katsoa, miten joutaa ja ehtii. Mutta syyslomahan lähestyy. Ensi viikko vielä töitä ja siinä on sitten, tässä on oikein kunnon rykäsy, kun on niin se kvartaalikatko töissä. Et siinä on niin enemmän raportoitavaa ja enemmän kirjauksia ja enemmän tekemistä, niin mä itse asiassa eilen lauantaina tein tuossa 4 tuntia, kun mä yhteensä sitten tein jo ensi viikkoa varten vähän pois juttuja, kun se on se katkoaikataulu on aika kiireinen ja ne on sellaisia, että kun niitä ei pysty niin kauheasti etukäteen tekemään, kun siis täytyy se kuukausi tai se kvartaali olla valmis ihan oikeasti, että pystyy niin osa jutuista tekemään, niin mä joskus aikaisemminkin mä muistan, että mä oon puhunut sitä, että tällaisella katkolla mä oon sitten vähän viikonlopusta ottanut. Koska mä edelleen on sitä mieltä, että se on mukavampi, vaikka nipistää siitä vapaasta. Kyllä ne tunnit saadaan tietysti tunti tunnista, niin kuin saldoonhan ne menee ja näin. Mutta se on niinku, mun mielestä kivempi sitten, että voi siinä niinku ihan rauhassa sitten ottaa muutaman tunnin, niin sitten se alkuviikko ei ole ihan jäätävää hösellystä. Kun siinä rupeaa välillä se työn laatukin sit kärsimään, kun kauhealla vauhdilla joutuu tekemään ja taistella sitä niinku aikataulua vastaan. Mutta nyt ollaan ihan hyvässä mallissa, just toi teki hyvää, kun mä sain muutaman jutun tuossa eilen valmiiksi, niin tulee hyvä katko. Siinä on teekuppi melkein tyhjä taas. Kello on nyt 6:30, että mä just uskalsin taas ton teen juoda, ettei se vaikuta yöuniin, mutta joku tommonen lämpöinen juoma on musta ihan niin ihana tässä illalla ottaa. Ja sit mä haluan oikeesti teetä. Joskus on sitä rooibostakin, mutta se ei ole musta ihan niin hyvää. Niin tää nyt musta tee, siellä on pikkutilkka vielä pohjalla, täytyy se siinä juoda, niin se toimii kyllä. Mitäs mä mietin? Mä ajattelin, että mä katsoisin jotain YouTube-juttua tossa nyt vielä. Pirjo Hannelle videoita, mulla on muutama jäänyt nyt katsomatta. Mä oon vähän jäljessä hänen kuulumisistaan ja sitten hänelläkin on pitkiä videoita monesti, niin niitä ei silleen ohimennen ehdi kattoon, mutta mä voisin tässä sitten katsoa niitä. Tähän muuta mun piti vielä jutella, mitä tässä on nyt sitten touhuttu tai tiedossa. No joo, no se on se syysloma tietysti aina semmonen, että siihen niin kuin valmistaudutaan ja me mennäänkin sitten syyslomalle ihan sille tuttuun paikkaan, missä me ollaan aikaisemminkin lomailtu. Sieltä olen video sellaisesta paikasta tehnyt ennenkin, mutta sitten näette, kun mä sitten sieltä kuvailen teille, niin ei nyt paljasteta sitä sitten ihan vielä, että mikä paikka se on, mutta se on joku näistä meidän ineistä, mitä nyt on ollut. Joo. Ja siis hei nämä, ettei me ihan jaaritteluksi tämä videon loppu, niin tässä on siis nyt nämä hyvän tekeväisyyssukat. Kattokaa, ne on valmiit. Mutta siis tosi outo juttu kävi silleen, että kun mä kohdistin, mä lähdin niinku ihan samalla tavalla. Katoin, niinku kerin sen raitalangan tossa niinku alkaan samasta kohdasta, että sit nämä väritkin osuis, niin ei ne niinku aivan osunut. Mikä siinä niinku nyt meni? Siis tossa kohtaa kaikki on vielä ihan jees, mutta sitten tänne tuli niinku sinistä ja tähän ei tullut. Ja ne on kuitenkin saman mittaisetkin, kun ne laittaa päällekkäin. Tälleen. Mä en oikein tiedä, miten se on mahdollista, että siihen tuli tollainen juttu, mutta ei se mitään. Se on kuitenkin tuolla noin, niin siis ihan täsmälleen niin kuin samalla tavalla se niin kuin menee, mutta sitten jotenkin, en mä tiedä mikä siinä kävi, mutta joo, ne on nyt niin kuin hyväntekeväisyyssukat valmiit ja mä yritän nyt sitten saada ne niin kuin toimitettua semmoiselle taholle, kuka sitten sinne asunnottomien yhden tämän tyyppisiä vie eteenpäin, niin tässä on nyt sitten nää sinne. Ja
kun nämä on nyt valmiit, niin sehän on sitten sen merkki, että uutta käsityötä alkaa. Ja ne on nyt ne maakuntasukat, mihin mä tilasin ne langatkin. Mutta mulla on ollut tosi ärsyttävä juttu, mitenkäs tää nyt tarkentaisi. Nyt sitten ei tarkenna tuohon sormeen, noin. Niin ärsyttävä ollut, se on aika syvä, niin kuin halkeen kieli tuossa peukalossa. Ja hyi, tuossa kynnessä saa vielä laastarista liimaa. Mutta tää on tehnyt sellaisen jutun, että mä oon joutunut pitämään siinä laastaria, kun se oli oikeasti syvä. Ja niin sen laastarin kanssa on todella hankala kutoa tai tehdä mitään muutakaan. Et niinku pieni haava sormen päässä, niin tuntuu, että niinku kaikki asiat on hirveän vaikeita, kun sitä pitää varoa. Ja sitten jos siinä on se laastari, niin se laastarin kanssa on niinku aivan kömpelö tää käsi. Tuntuu, että ei niinku mitään osaa. Nyt mä oon odottanut, että tää haava paranisi. Ja nyt se on, siis siinä on edelleen vielä tommonen pikkunen tommonen nypärä, en mä tiedä se, niinku, että se vieläkin ottaa niinku kiinni, että siihen pitäisi vieläkin hetkeksi laittaa laastari. Mutta sitten se, että ei siinä sitten paljon kudota laastari kädessä, se on kyllä ärsyttävää. Mutta joo, mun seuraava käsityöprojekti on siis ehdottomasti ne maakuntasukat, ja näette heti, kun mä pistän niitä alulle, mutta mä nyt varmaan annan ton vielä hetken parantua. Se myös vaikuttaa puhelimen selaukseen ja viestien kirjoittamiseen ja kaikkeen, kun on laastari. Se ei ota, niin kun täällä peukalolla on tottunut niin toisella kädellä tekemään, niin ärsyttävää. Mutta joo, tossa avasin telkkarin ja siellä näkyy, että Käpylästä on ainakin uusi video ja sitten tossa näkyy vähän Pirjo Hannelen uunilohia ja mitä tossa onkaan. Sitten tuossa on se yksi kirppistelijätyyppi näkyy tuossa alhaalla, että hänkin on tehnyt jotain uutta, niin täältähän löytyy taas sitten kattelemista illan iloksi. Niin mä rupean nyt editoimaan tätä videota loppuun ja toivotan kaikille mukavaa sunnuntai-iltaa ja alkavaa uutta viikkoa, niin palataan sitten ihan pian taas seuraavan videon merkeissä. Kiitoksia, että katselitte. Moi moi!